Freaky Nices. Seethin' Han Yaddy. Hanit Coco Hanit Recapten Saw Tahanty Long. Yot Teki Hanistan. Ale Kilio Tutsin. Hanit Pitaisi Kuola. Toska Han Oli Rico Mulala. Yonka Han Oli Honolu. Isale. Olo Suiteide. On Soita Misessa. Meidän on tehtävä näin. Seuraava kysymykset. Te asiaa. Joutele kaikki paitsi yhden täydellisen. Tehon tunnustaminen. Laitos löytyy paljon vaurioituneesta tilasta. Nyt yksi on riki. Niiden joka olivat siitä vaatussa. Velvollisuutena oli olla herkkä ajatuksessa. Sanassa ja teossa. Mutta yksi heistä